Leikositin uutisista päivää, hyvää päivää. Olemme kuulleet, että uusi sana hyvin paha tauti on tulossa. Mutta siitä puhumme sitten aivan pian. Mutta ensiksi nyt kuitenkin katsomme vihde uutiset. Uusia elokuvia, mitä on? Uusia elokuvia ovat siis uusi Lego Jurassic Park 3. Tietenkin myös. Ja se on Conan Lego Brian. Tänään vierainamme esiintyy muun muassa Tatar Alan Grant. Ja Lia, jonka nimi on Shin Sha-Hung. Hän on näytellyt lukuisissa taisteluelokuvissa ja on hyvä taistelukohtauksissa. Mutta nyt kuitenkin ensimmäisen vieraamme on siis Tatar Alan Grant sarjasta, joka tunnetaan nimellä Lego Jurassic Park. Ja nytten hän on tullut uusin osa 3. Ja
But we are alive. The hospital is safely placed. Hemmetin hyvää villiä. Is there any weapon? I need that. We have knife. Do you need that? Yes, I need that.
good. I need that. And I see you have terpon. Why you don't use it? Cold cup. But you are a cup. Yes, but I need backups. There's so many zombies in there outside. So I can't kill them. They're so much. Dun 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 dun. Okay, I called the cop. Good. That's so good. When the cop comes, we go in. When the cop comes, we go in. You stay here. I go. And outside, you stay here. I help. I go. My friends. I help. Okay. I call now. Police, we need backups in the hospital. There is one sick guy, Junti, and police. Come now. The zombies come there anymore. Take him. Hey, there come more. But there are only one, zombie. Hoitelemme luultavasti kaikki. Toivottavasti niitä ei tule lisää. Me ei tykkää niistä yhtään. Ne hyökkäsivät East Lake Cityssä. Ensimmäisen kerran. Voivatko ne palata? Kyllä. Ne ovat nyt luultavasti matkalla South Lake Cityyn. Lähdemmekö sinne pelastamaan heitä vai jäämmekö tänne? Jäämme tänne. Meidän on saatava tilaa, että voimme selviytyä. Muut poliisit ovat kyllä huolehtimassa heidän hyvinvoinnistaan. Selvä. Tarkkailemme yöt ja päivät. Teemme periaatteessa oman alueemme. Trumpit ovat ulkopuolella. Mutta entäpä ruumiit? Ne pitää siirtää. Mutta varko, älkää koskeko niin, jos teillä ei ole hanskoja. Ja kun hanskoilla koskettekin, sen jälkeen hanskat on hävitettävä. Ettei tauti voi tarttua meihin. No niin, pankaas toimiksi, Tobert. Nyt ois aika vähän täällä järkitä paikkoja kuntoon. Selvä. Aloitetaanpas. No, nämä kai pitää raahata sinne. Kaikilla ei nimittäin ole hanskoja käytössä. No, nyt lähdetään. Mikä on sopiva alue meille olla suojassa? Ehkäpä sairaala. Se olisi aika hyvä alue. Joidenkin pitää sitten mennä kuitenkin katolle vartoimaan, ettei mikään pääse lähettäville. Voimme varmaan työntää auton
vähän lähemmäksi sairaalaa. Niin. Eiku vain? Totta kai. Tuolta metsän takaa voi tulla paljon tombeja. Joo, niin se vaan on. Metsässä täytyy olla jonkinlainen mökki. Meidän sinne johtaa tie. Mutta puumökki. Ei siellä mitään laitoksia varmaan. Ja eikös nuo zombit voi rikkoa seinät? En ole kyllä ikinä nähnyt, mutta ehkä emme tiedä, miten ne osaavat. Sairaala on sitten kaikki. Meillä on pitkä matka edessä. Tuolta. Oi ei, ne rikkomat autoa. Zombit yrittävät päästä sisään. Ne hakkaavat ovea. Varmaan se ei mene kypärän läpi. Yrittävät päästä ikkunan läpi. Minä ammun tuon yhden. Minä ammun. Ne rikkovat ovea. Ilja power. Emmekin hyvää viljaa. Ja oikukasta ohjaa. Sinulta löytyi yksi murtuma alakylkiluusta. Ei muita sattumia. No niin. Poliisilta on nyt tukittu. Tuohon oven eteen. Se estää zombia pääsemässä sairaan. Mutta ne rikkovat yhden oven. Ja sen rikot täältä puolella olevan oven. Ne pääsevät vapaasti sairaalan sisälle. Mutta mehän vartioimme. En mä anna minkään päästä sairaalan sisälle. Selviytyjä on liian vähän. Meidän on autettava. Meillä on vielä toivoa. Yö on edessä.
Tämä on siis West Lego City. Onneksi pääsimme pois South Lego Citystä. Toivottavasti virus ei ole vielä jumaltanut tänne. Tämä puoli West Lego City on tehdasalotta. Täällä ei paljon ole mitään viruksia kyllä liikkeellä. Mutta entä jos tehtaista voi päästä jotakin virusta? Enpä tiedä. Mutta harvoin täällä kyllä näkee ihmisiä. Ja tämäkin tehdasalani on hylätty. On jo ilta. Meidän etsit piiloutumisellekka. Kyllä. Jos täällä voi olla viruksia. Hyvä, hylätty tehdas. Sopisi siihen mainiosti. Meidän asunnolla on täällä hyvin vähän. Jokainen mökki on varattu. Kyllä. En mä tiedä, onko virus levinnyt jo tämän alueen rannikolle. Ennenko meidän pitää olla varoillamme. Kuljetaan tuota hiekkatietä pitkin ja etsitään sopiva tehdas. Majoitutaan sinne ja huomenna aamulla voimme varmaankin etsiä niitä. Hyvämpi paikka. Selvä, lähdetään liikkeelle siis. Meillä ei ole paljon aikaa. Ilta on tulossa. Ja innollahan ne yleensä ovat liikkeellä. Mitkä? Jumpit. Ne ovat liikkeellä. No niin. Matkamme siis jatkuu. Noin. Tämä on nyt siis tehdas, johon me voimme majoittaa. Se näyttää hyllätyltä. Tällöin näyttää, se on hyllätty. Yritämme vaan löytää nyt tämän sisäänkäynnin. Tuossahan on sisäänkäynti. Mutta emme näe mitään ovea. Siinä on teille ovi. Emme näe mitään. Mutta jos jumpit tulevat, nehän pääsevät tuosta helposti. Kulkevat vaan läpi. Katsoo mitä täällä laatikossa on. Ja painan tavarat pois. Työnnetään tämä eteen. Jos sopii. Mutta jumpithan pääsevät puuseinien kautta. Niin se on vähän pahempi asia. Wow. Täältä löytyi sopivia tavaroita. Tai itse asiassa työkaluja. Noita voi käydä. Noin, nyt se on lukittu. Noin, nyt vain odotamme. Nyt vain odota.
meidän päättävä hyvin kauas tästä tehtaasta nyt ja äkkiä. Oi ei. Mä lukitsimme sen niin, että mä pääsen itse siitä. I hate zombies. I'm done. Who are you? You have a stupid face. Stop that. Okay, that are my... I am from in West Lego City. We got to sleep in tree. Okay now, hurry up. Sleep in tree. There are many zombies. I know it. And zombies can destroy the tree. They... What do you say? I don't speak Finnish. Oh my goodness. Okay, now we are in tree. And now, try to sleep.